No niin, iltapäivää ja tuntuu, että tänään on ollut sekaisin kuin seinä kello. Väsyttänyt siihen malle, ettei mitään rajaa. Ja nyt olisi ollut hyvä aika ehkä tehdä tänään ulkoilulenkkikin. Kello on vasta. Tulee 2:30, niin kyllä tässä kerkeäisi, mutta ei voi mitään, kun se on jo housussa. Kävin just suihkussa. Just kipasin suihkussa, kävin ihan muutama minuutti sitten, tulin suihkusta, niin ei enää vittis lähteä mihinkään lenkille. Olisi pitänyt lähteä saman tien, kun koti jo pääsi lenkille, mutta kun väsyttää siemmalle, että ei vaan jalat jaksa, eikä muutenkaan jaksa mitään ulkoilua nyt tänään. Joo, tossa kävin kirjastossa tulomatkalla ja löysin itselle hyvän leffan, eli tässä on hyvä. Tää on mun yksi suosikki naisnäyttelijässä, tää Renée Zellweger, eli yksi parhaimmista. Itse mun oma suosikkinäyttelijä. Tämmönen sen oikea löytämisestä, eli komedia. Sen mä katon kohta. Sitten mä löysin pitkästä aikaa, mitä mä oon jahdannut jo pitemmän päälle, että vois hommata itsellekin tai sitten jos sais kirjastosta lainattua. Eli Samuli Edelmanin ja sitten tässä on toi Martti Suosalokin, tässä on Ville Haapasalokin, tässä on Maria ylipäätässä löytyy, niin erittäin loistava. Kattelin TV:stä, kun tuli niin koko sarjan TV:stä, eli tämä tappajan näköinen mies, eli Victor Kärppämies. Eli Samuli Edelman tähdittää. Sitten siinä on muitakin hyviä ja sitten on Ville Haapasalo tulee mukaan ja sitten on Martti Suosalo tässä. Eli tää oli loistava sarja, tää oli ihan huikea. Niin otin tän sitten, että saan sitten katsoa tätä sitten tossa varmaan huomenna, jos jaksais sitten ton sykkeen jälkeen, heti 10 jälkeen alkaa kattoon. Kun mähän voin katsoa, kun torstaina mulla ei ole mitään, niin sitä voi silloin katsoa ja perjantaina saa sitten nukkua sitten, kun torstaina saa sitten nukkua kunnolla, kun tää kestäisi kokonaan, kun tän kattoo, niin 5 tuntia, 36 minuuttia plus ekstraat on 25 minuuttia. Saan sitten katsella tän elokuvan tästä alta, elokuvan sitten tästä. Saan sen katsoa sitten varmaan huomenna, mitä jaksaa, kun tulikin niin, että mä meen huomenna meenkin 2 ja onkin sinne loppuun asti 6:00, 2:00 to 6:00. Niin saakin nukkua, ainakin 9 asti saa nukkua, tai 10 asti saa nukkua sitten, että saa nyt kunnolla sitten levättyä, ettei tarvi heti herätä silmät ristissä, ja doi on ihan kuin sekaisin kuin seinäkello, pitää olla ylhäällä ja pitää touhuttaa niin, että lähtee. Tänään vaan on ollut semmonen, että ei juman kautta, mä en vaan tiedä miten vaan näin ramasee. Mut ei siitä sen enempää, joo. Joo, nyt löytyy 2 kovaa leffaa. Pääsen katteleen kohta toista leffaa ja toista kattoa myöhemmin. Ja mä tossa ajattelin, että mitä mä sitten tekisin itselle, niin mä ajattelin tehdä itselle vähän makaronia. Keittää tästä vähän makaronia tästä. Ajattelin sitten pyöräyttää tulemaan tästä vähän makaronia pikkukeittimeen tähän pienempään. Tähän vähän makaronia ajattelin pyöräyttää tohon. Ottakaa sitten siinä hetken. Pitää ottaa paperia. Putsauttaa tätä, jos tää on märkä tätä pohjasta, niin tohon levylle se noin. Siitä se lähtee tulemaan makaronia. Vähän keitetään makaronia. Ja mitäs makaronien kanssa meillä olisi? Pakkasesta mä otan nyt. Voisin tästä ottaa tällaista. Rypsiporsaan jauhelia pihvejä voisin syödä makaronin kanssa. Ja sitten mulle jäisi tänne. Tonne jää sitten tommonen pirkan. Paprika. Maisihenne paprikapussi saa jäädä sinne. Niin tollasta syödään makaronien kanssa. Tällaista jauhelia pihvejä.
tämmöisiä pikkusia jauhelihapihvejä, niin vedetään sitten makaronin kanssa sitten kohta naamariin sitten tässä. Tällaiset safkat tällä kertaa, ja tässä ei nyt mitään ihmeellistä kokkaamista ole, kun mä lämmitän tai keitän makaronit tulemaan ja pistän noin sitten mikroon, niin siinä se safka tulee ja sitten vedetään naamariin ja lähdetään leffan pariin sitten. Sitten leffan pariin ja tällaista. Ai että kun ramas, ei voi muuta sanoa kuin huh huh. Kyllä se tästä helpottaa, jos kahvi jeesaa tai jotain, niin pitäisi olla ES:ää, niin päivä olisi paljon parempi. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä, tähän.